Useampi puhuja kertonut itse agendasta ja siitä, mitä, mitä se meiltä kaikilta edellyttää yhteistyötä ja työtä. Ja mainitsin tässä alkuesittelyssä, että niin se luonteva kulma on, että Suomen kehityspolitiikka kokonaisuudessaan perustuu Agenda 2030. Ne globaalit toimet siitä, mitä tehdään sit, niin sen maailman köyhyyden poistamiseksi ja ilmastonmuutoksen torjumiseksi, on niin ministeriölle kokonaisuudessaan luonnollisesti se lähtökohta, mutta että Jukka pyysi minua tänne puhumaan siitä, että miten ulkoministeriö tukee globaalikasvatusta, niin menen vähän niin kuin pienempään sfääriin tässä. Ja siitä niin kuin ensimmäiseksi on varmaan niin kuin tärkein sanoa, että se volyymiltään ja laajalaisuudeltaan selkeästi merkittävin UMN-tuki globaalikasvatukselle kulkee suomalaisten kansalaisjärjestöjen kautta. Että kansalaisjärjestöt on omiaan edistämään sellaista osallistuvaa kansalaisuutta, aktiivista kansalaisuutta ja, ja pystyvät ja ovat rakentaneet hyviä kumppanuuksia koulujen kanssa. Ja tätä monin tavoin on yritetty tukea siinä työssä, mitä me tehdään. Ja näistä ehkä sille lyhyesti vaan se, että isoin, ehkä isoin rooli on 22 suurella ohjelmatukijärjestöllä, joilla on juuri käynnistyneet nelivuotiset ohjelmakaudet ja heistä usea on hyvin aktiivisesti globaalikasvatusta toteuttaa ja tekee yhteistyötä koulujen kanssa. Mutta sitten sen lisäksi on viestintäinen globaalikasvatuksen semmoinen oma erillinen instrumenttinsa, joka kulkee lyhenteellä. Me toimitaan tosi paljon lyhenteillä, niin, niin, tässä kehityspolitiikan maailmassa niin tämä kulkee lyhenteellä VGK, eli viestintä- ja globaalikasvatustuet, ja ne on nyt sitten seuraavan kerran tulossa ymmärtääkseni loppuvuodesta, loppuvuodesta hakuun. Mutta sitten tuosta niinku omasta, omasta niinku työkokonaisuudestani, niin joka on siellä ulkoministeriön kehitysviestinnän puolella, niin meillä ehkä niinku voi sanoa, että jostain jo 90-luvun lopulta lähtien sellaisiksi toimintamuodoiksi, mitä, mitä sieltä puolin tehdään, on opettajille tarjottu täydennyskoulutus ja, ja sitten aineiston tuotanto. Ja me ei ole tietysti mitään asiantuntijoita opettajien koulutuksessa tai täydennyskoulutuksessa. Että tässä me ollaan tehty opetushallituksen kanssa erittäin hyvää ja hedelmällistä yhteistyötä jo ennen noita OPS-perusteiden uudistuksia parin ison tosi hyvän projektin kautta. Ja sitten sillä linjalla nyt tässä pari viime vuotta jatkettu tuolla on Sanna Rekola Kepasta, niin ollaan tällaista niin oltu rahoittamassa Kepan ja järjestöjen kanssa yhteistyössä toteuttamaan koulumaailmaa, muuttamaan isoa täydennyskoulutukseen pitkälti keskittyvää globaalikasvatushanketta. Ja se, se nyt vielä pyörii tämän kevään. Ja sitten sieltä niin kuin aineistotuotannon puolelta, niin meillä on ää, tehty yhteistyötä UNDPn kanssa tuotettu tällainen Muuttuuko maailma paremmaksi? kirjanen, ja sitä on opettajat paljon tilanneet. Meillä on sellainen UM-julkaisupalvelut-osoite, josta pääsee näitä meidän tuottamia aineistoja, aineistoja niin kuin maksutta koulujen käyttöön tilaamaan. Ja sitten sen lisäksi äh, meillä on tämmöinen isompi verkkokokonaisuus maailma2030.fi, jos on suomeksi ja ruotsiksi äh, pyritty niin kuin lähtemään siinä sisällöntuotannossa nimenomaan koulujen ja opettajien tarpeista. Ja sitä, sitä kehitetään sen palautteen pohjalta, mitä, mitä me tuolta koulutyöstä saadaan. Ja, ja käyttäjiä, käyttäjiä toivotaan tietysti vielä lisää siihen, mitä heitä nyt jo on. Ja sitten, äh, tämä on ystävällisesti otettu täh tähän esille, niin semmoinen isompi äm, siinä vaiheessa, kun meidän tavallaan se tehtävä lähtee tällaista kehitystietoisuuden lisäämisestä. Ja, ja nyt äm, silloin, kun agenda Agendasta päätettiin 2015, sitten 2016 tuon graafikko Matti Pikkujämsän kanssa toteutettiin tuollainen kuuden, anteeksi, kuuden julisteen sarja, jota toimitettiin kouluille ja, ja näissä kuuntelin tuota Marianan ja Paulan puheenvuoroa, niin, niin sattumalta siellä oli melkein juuri niistä tavoitteista oli tuotettu ne julisteet kuin, kuin mistä Paula ja Mariana puhuu, eli tasa-arvosta. Ja no ensin, ensinnä tietysti ei köyhyyden poistamisesta tai nälän, poistamisesta, mutta myös niin sukupuolten tasa-arvosta, ilmastoteoista, tämä taloudesta ja työstä, muun muassa eriarvoisuudesta. Ja se, mitä me ollaan kovasti tässä omassa työssämme mietitty viime aikoina on, että, että suomalaiset erilaisten kyselyjen pohjalta – tuntee tämän käsitteen kestävä kehitys, sanaparin kestävä kehitys ja ajattelevat tuntevansa, ja toivottavasti tuntevatkin aika hyvin nämä kestäviä, sen, että kestävän kehityksen tavoitteita, tällainen agenda, millä nimellä he sitä, sitä lähestyvätkin, on olemassa. Mutta ehkä se sitten tämä, tämä niin kuin tänään tässä ja nyt ja se, että mikä on sitten se reitti siihen, että kokee mahdollisuuksia osallistua ja tehdä sitä kestävää kehitystä itse, niin siinä kouluilla on tietysti älyttömän iso rooli koko ikäluokan kasvattavina laitoksina. Eli sitä ei oikeastaan voi liikaa alleviivata. Kiitos.